haluatko avata vähän sitä VR:n matkaketjua, kun se on somessa puhuttanut ihan pintapuolisesti? Joo. Täytyy ensinnäkin sanoa, että mä en ole siis matkaketjuasiantuntija millään tavalla, joo, mutta toki siis meillä paljon puhutaan matkaketjuista ja kyllä se meillä on siis yksi keskeisimpiä kehityskohteita tällä hetkellä. Tavallaan se, että halutaan palvella asiakasta oikeasti A-sta B-hen, että tähän asti ehkä ollaan ajateltu enemmänkin sitä, niin kuin, että rautatieasemalta A, rautatieasemalle B, joo, että ihminen matkustaa ja kehitetään sitä palvelua tavallaan sillä välillä. Mutta nyt halutaan niin kuin selkeästikin avautua sillä, että kyllähän se asiakas lähtee ei paikasta A, vaan asiakas lähtee tästä. Mun matka alkaa niin kuin tästä näin. On se sitten kotoa tai mistä se sitten alkaa. Että tavallaan se matkaketju kokonaisuudessaan, että kun mä lähden kotoa ja mä menen sinne töihin, siinä välillä saattaa olla, no siinä on todennäköisesti junaa, mutta siinä voi olla myöskin pyörä, bussi, metro, mikä nyt sitten onkaan. Taksi. Eli ideana on niin kuin ovelta ovelle. Ideana on ovelta ovelle, että siis se mikä pyritään ja mikä olisi se niin kuin ideaalitilanne on se, että asiakas saa, matkustaja saa kätevästi yhdellä napin painalluksella, yhdellä lipulla pääsee kotiovelta ihan sinne määränpäähän, mihinkä haluaa. Ja tuo helpottaisi hirveästi just niin kuin työmatkustajankin elämää, kun kyllä, se niin kuin toimisi juuri niin kuin ajatellaan. Että... Kyllä. Onko tässä joku mobiililippusovellus vai... No siis ideaalitilanne on se, että tällä hetkellä hän ei toki ole vielä, joo, semmoista. Tämähän on siis iso urakkahan matkaketju on nimenomaan, koska se ei ole niinku yhdestä toimijasta kysymys, että VR hän ei voi päättää, että no nyt pistetään Suomen matkaketjut kuntoon, vaan siinähän tarvitaan tietysti yhteistyötä sitten matkaketjun muidenkin osapuolien kanssa, että siinä tosiaan on nämä muut toimijat, bussit, ratikat ja taksit ja tietysti jos pyöräilystä puhutaan, niin tietysti se, että miten sä sinne asemalle jätät sen, saatko sä jätettyä sen pyörän ja pysyykö se siellä päivän aikaa, ja tämmöisiä kysymyksiä. Et siinä on aika paljon siis kysymyksiä, mitkä pitää ratkaista ennen sitä, mutta tietysti yksi iso osahan on totta kai sitten se, että miten sä sen lipun ostat. Että tavallaan nyt me ollaan puhuttu siitä työn matkustamisesta, niin tietysti ne fasiliteetit siellä junassa tai missä nyt sitten teetkin sitä työtä, niin sehän on yksi osa-alue, että toimii se verkkoyhteys ja on, kyllä, se pistoke ja siis tämän tyyppiset niin kuin palvelut toimii, mutta tietysti se, että se lipun ostaminen, sehän on yksi osa sitä, että sä saat kätevästi sillä appillä tai millä nyt sitten ostatkin sen, niin kätevästi sen lipun tai saat tietoa siitä, että hei sun juna mahdollisesti on myöhässä tai laituri on muuttunut tai tämän tyyppistä.